Eli mun kampanjani ydin sanoma on Suomi takaisin. Nyt tarvitaan vaihtoehtoja ja minä haluan turvallisuuden takaisin, päätösvallan takaisin ja tehdään Suomesta jälleen normaali. Tyttöjä ja poikia voi kutsua tytöiksi ja pojiksi ja ei muuteta tätä meidän ihanaa rikasta kieltämme. Ja kielelliset käsitteet on todella tärkeä osa meidän maatamme. Kampanjan ydin sanoma, että tehdään näistä todelliset vaalit. Nyt asetettujen ehdokkaiden joukossa ei ole todellista vaihtoehtoa Sauli Niinistölle. He ovat myötäehdokkaita. Tarvitaan selkeä vaihtoehto ja sen vuoksi tarvitaan vielä yksi ehdokas lisää. No ehdottomasti itsenäisyys. Jokainen kansa haluaa aina loppujen lopuksi päätökset omiin käsinsä. Ja 1917, 15. marraskuuta. Eduskunta julistautui korkeimman vallan käyttäjäksi. Ja me olemme oikeasti puolustaneet Suomen itsenäisyyttä todella paljon. Ja minun isovanhemmat eivät puolustaneet Suomen itsenäisyyttä sen takia, että me antaisimme päätösvallan pois. Ja kun annat päätösvallan pois, jos et arvosta itsenäisyyttä, niin et myös hallitse tulevaisuuttasi. Ja minä en usko, että EU:n Brysselin herrat ajattelevat Suomen etua. Siis ainoastaan suomalaiset ajavat suomalaisten asiaa. Itsenäisyys tietysti. EU:ssa ollaan. Jos olisin saanut asian ratkaista, niin emme olisi, mutta siellä nyt olemme ja sen vuoksi täytyy EU:n sisäisessä toiminnassa pyrkiä puolustamaan Suomen itsenäisyyttä. Kyllä. No tällä näkymin se ei ole realistinen vaihtoehto. Jos Euroopan unioni alkaa hajota sillä tavalla, että Tanska ja Ruotsi alkavat irrottautua, niin silloin Suomellekin tämä mahdollisuus voisi avautua ja silloin voitaisiin toteuttaa se, mitä minä alun perin ajoin. Eli että olisimme Euroopan talousalueen osana ja muodostaisimme Pohjolan yhteisö. No ehdottomasti oma raha. Meiltä on viety rahapoliittinen suvereenius kokonaan pois. Euroalueella on ne ongelmat. Kreikka tiesi, että EU tietää, että Kreikka valehtelee. Tämä on rakennettu täysin väärälle pohjalle. Tässä meillä ei ole mitään muuta kuin hävittävää. Olemme ainoana Pohjoismaana eurossa ja meidän pitää saada oma raha takaisin. Ja tämä EVM-vakaussopimus on itsenäisen Suomen kalleimpia ja pitkäaikaisempia sitoumuksia. Edes meidän sotakorvaukset eivät ole yhtä kalliita. Ajankohtaisin kysymys on se, että meidän pitäisi päästä irti tästä euroalueesta. Me olemme kärsineet taloudellisesti siitä hyvin paljon, kuten vertailu Ruotsiin havainnollisesti osoittaa. Ja nyt on tarjolla vaara, että euroalueesta ryhdytään kehittämään Euroopan unionille liittovaltioydintä. Suomi on ainoana Pohjoismaana tässä mukana. Meidän pitäisi päästä eroon euroalueesta niin pian kuin suinkin mahdollista. No sitä voisi harkita ja pohtia, mutta kyllä minun ensisijainen tavoite on saada oma rahapolitiikka takaisin ja oma keskuspankki, että silloinhan kultakannasta dollari irrotettiin 71 muistaakseni. Ja siellä on paljon asioita, mitä pitäisi korjata, mutta minun ensisijainen tavoitteeni on nyt saada oma raha takaisin, niin kuin muillakin Pohjoismailla. Käytännössähän pankit luovat rahaa ja tämä ei ole kestävällä pohjalla. Meillä on suuri velkakupla koko maailmassa. Se koskee sekä julkista taloutta että yksityissektoria. Ja tässä on suuri riski, että seuraavan finanssikriisin yhteydessä tulee todella pahoja ongelmia. Pitäisi saada järjestelmä, jossa kyettäisiin rahan määrää säätelemään tavalla, joka turvaisi kestävän talouskehityksen. Erityisen hyvin. Sveitsissä on se hyvä puoli, että se suorassa demokratiassa, että siellä päättäjät joutuu olemaan vähän niin kuin puolella kankulla. Esimerkiksi tämä Caruna-päätös. Niin tästä olisi kansa voinut kimpaantua ja aiheesta, kerätä tarpeeksi ihmisiä taakseen ja sen jälkeen siitä olisi äänestetty. Ja Sveitsissähän kansanäänestykset ovat sitovia, koska on suora demokratia. Ja Sveitsi on malliesimerkki siitä, että kyllä kansa tietää. Se on maailman kilpailukykyisin maa. Sitä on ajettava, koska edustuksellinen demokratia Suomessa ei toimi. Tämä näkyy siinä, että eduskunnassa ei edes keskustella kaikkein tärkeimmistä asioista
kuten Suomen itsenäisyys, puolueettomuus, hallittu maahanmuuttopolitiikka, kestävän kehityksen toteuttaminen Suomessa ja Euroopassa ja koko maailmassa. Nämä ovat asioita, joissa useimmissa kansalaisten enemmistö on samalla kannalla, jota minä edustan, mutta näistä asioista ei edes eduskunnassa keskustella. Sen takia tarvitaan kansalaisaloitteita, tarvitaan uusi puolue, jonka olen perustanut, kansalaispuolue, joka edustaa suoraa demokratiaa, ja myös presidentinvaaleissa tähän avautuu mahdollisuus, kun saadaan mukaan aito kansanliikkeen ehdokas. No, periaatteen tasolla se olisi ehdottomasti pitänyt tuoda eduskuntaan keskusteltavaksi, eli siinä tehtiin virhe, että kyllä periaatteen tasolla pitäisi tämmöiset asiat keskusteluttaa laajemmin. Sen on allekirjoittanut meidän puolustusvoimien komentaja Jarmo Lindberg, ja siinä on paljon semmoisia teknisiä asioita. Mutta tällä hetkellä en lähtisi venettä keinuttamaan mihinkään suuntaan. Meillä on jännittyneet tilanteet, ja nyt en tälle asialle tällä hetkellä tekisi mitään. Niin, on erilaisia käsityksiä siitä, mitä tämä isäntämaasopimus tarkoittaa. Ja jos pisimmälle menevät tulkinnat pitävät paikkansa, niin päätöksen tehneet henkilöt, tasavallan presidentti ja keskeiset valtioneuvoston jäsenet ovat saattaneet syyllistyä lainvastaiseen menettelyyn. Ja tämän asian selvittäminen kävisi parhaimmin päinsä, jos eduskunnassa esitettäisiin muistutus niiden valtioneuvoston jäsenten toiminnan lainmukaisuudesta, jotka tämän isäntämaasopimuksen hyväksyivät, ilman että sitä saatettiin eduskunnan käsittelyyn. Tämä olisi kai ainoa tie, jolla saataisiin täydellinen selvyys siitä, mikä tämän isäntämaasopimuksen merkitys on, ja myöskin selvyys siihen, onko tässä asiassa päätöksenteossa toimittu lain mukaan. Ei anneta. Että ainoastaan jos vihollisuudet alkavat, niin sitten Suomi siinä vaiheessa tarkistaa, että millä tavalla Suomi osallistuu tai ottaa tukea vastaan. Mutta ensisijainen tavoite on pitää Suomi kaikkien suurvaltojen ristiriitaisuuksien ulkopuolella. Me ollaan rauhaa rakastava kansa, ja jos tänne tullaan, niin sitten tapellaan. No, minun mielestäni pitäisi selventää Suomen asemaa sotilaallisesti liittoutumattomana, puolueettomana maana. Sauli Niinistön johdolla Suomessa on astuttu liittoutumispolitiikan tielle, jota nyt edistetään moni eri tavoin. Kun suora, nopea NATO-jäsenyys ei ole mahdollinen, niin nyt pyritään muuttamaan Euroopan unionin sotilasliitoksi, ja sitä kautta Suomesta tulisi myöskin NATOn eurooppalainen pilari ja NATOn jäsen. Mutta tähän liittyy se ikävä puoli, että jos sotilasliitoksi Euroopan unioni muutetaan, niin sitä kauttahan meille tulisi kovempia sotilaallisia velvoitteita kuin mitä NATO-jäsenyys merkitsisi. Niin, meidän puolustusselonteossa on näitä kansainvälisiä harjoituksia mainittu, että niitä tehdään. Ja jos me ostetaan uusia hävittäjiä, niin pitäähän niidenkin käyttöä harjoitella. Että katsotaan sitten, kun sen aika tulee, että jos minä ylipäällikkönä olisin, että millaisia harjoituksia me pidämme. Mutta on tärkeää koko ajan itäänpäin viestiä sitä, että me haluamme pitää hyvät diplomaattiset suhteet yllä. Että minkäännäköistä tahallista ärsyttämistä en näe sille mitään aihetta. No, siitä on sitten omat menettelynsä, millä näihin virkoihin valittu saattaa virkansa menettää. En usko, että tällainen menettely olisi Suomen perustuslain mukaan mahdollinen. No, kyllähän tietenkin näihin nimitysasioihin presidentillä on valtaa, ja minähän itse asiassa haluaisin lisätä näitä presidentin valtaoikeuksia. Olen sitä mieltä, että presidentillä pitäisi olla oikeus hajottaa hallitus ja sitä kautta luoda painetta ja toimia tällaisena emännän äänenä, kun asiat menee väärään suuntaan tai tehdään isoja, huonoja, jopa peruuttamattomia päätöksiä. Niin kyllä presidentin pitää olla kanttia, käyttää valtaa, ja sitä pitäisi myös lisätä. Tämä on minusta hyvin valitettavaa, että Suomen talouselämän omistusta on siirtynyt paljon ulkomaille, myöskin talouselämän keskeisillä aloilla. Pitäisi luoda menettelytapoja, joilla voitaisiin turvata kotimaista omistusta
Nythän yksi keskeinen syy tähän huonoon kehitykseen on se, että me olemme mukana eurossa. Ja sen takia meillä ei ole 10 vuoteen ollut taloudellista kasvua. Me olemme vieläkin kansantaloutena pienempi kuin 10 vuotta sitten. Ja tämä on merkinnyt sitä, että yrityksiä on tullut myyntiin, eikä niillä ole ollut suomalaisia ostajia riittävästi. Pitäisi myöskin rakentaa tällainen sinivalkoisen pääoman järjestelmä, jolla voitaisiin saada suomalaisia omistajia silloin, kun yrityksiä tulee myyntiin. Joo, ei isänmaata saa myydä. Ruotsissakin on tämmöisiä isänmaallisia kapitalisteja. Se on ihan hieno asia. Meillä on myyty 1900-luvulta lähtien tähän päivään asti 17,5 miljardilla eurolla. Ja tämä Fortumin myyntikin oli todella huono asia. Pelkästään jo niillä voitoilla, mitä nämä ovat tehneet, niin olisi jo ne hinta siitä saatu, mitä myynnistä saatiin. Ja yleensä kun kysymys on strategisesti tärkeistä kohteista tai muuten kannattavasta meidän omista luonnonvaroista ja meidän isänmaamme omaisuudesta, niin jos vielä joku haluaa sitä maksaa, niin silloin aina pitää ajatella, että miksi, koska eihän rahamies huonoja kauppoja tee. Kyllä, minun käsitykseni mukaan on mahdollista ja pitäisi turvata se, että kaivosyhtiöiden toiminnasta yhteiskunnalle tulisi enemmän suoria tuottoja kuin mitä nyt tulee. Käytännössähän tietysti Suomeen tulee niistä aika suuri hyöty, koska nämä maaperärikkaudet täytyy sieltä maasta kaivaa ja sillä tavalla työllistetään yrityksiä ja kansalaisia ja tätä kautta tulee verotuloja, mutta myöskin suora tuotto valtiolle pitäisi saada paremmaksi kuin nyt. No meidän kaivoslaki on surkea. Se pitäisi uudistaa. No minähän esitin syksyllä 2015, että Suomessa olisi silloin palautettu osittaiset rajatarkastukset, kuten Itävalta ja Saksa olivat jo tehneet. Valitettavasti tähän ei ryhdytty ja sen takia meille pääsi tulemaan yli 30 000 sellaista turvapaikanhakijaa, joista valtaosalla ei ole oikeutta turvapaikkaan. Tästä ovat vastuussa silloiset ministerit ja myös tasavallan presidentti, jotka eivät tähän ryhtyneet. Silloin sanottiin, että ei se ole mahdollista. Kuitenkin vähän myöhemmin Tanska, Ruotsi ja Norja palauttivat rajatarkastukset. Ne ovat jatkaneet näitä tarkastuksia siitä lähtien, ovat äskettäin päättäneet vielä 1,5 vuodella jatkaa. Suomessa ei vieläkään ole rajatarkastuksia palautettu ja sen takia meille on tullut runsaasti lisää turvapaikanhakijoita myöskin viime vuonna ja tänä vuonna. Minun mielestäni tässä pitäisi astua samaan rintamaan muiden Pohjoismaiden kanssa ja palauttaa nuo tarkastukset. Sehän ei tarkoittaisi rajojen sulkemista, kuten on väitetty, vaan rajojen valvonnan tehostamista. Valtiolla on rajat syystä. Ehdottomasti meillä pitäisi olla rajavalvonta, että voisi sanoa näin, että käymään saa kyllä tulla, mutta ei loisimaan. Käymään saa kyllä tulla, mutta papereitta ei milloinkaan. Niin, nämä ovat niitä iskusanoja, joita on käytetty, kun tulin ulkopolitiikan johtotehtäviin 70-luvulla, niin puhuttiin uudesta kansainvälisestä talousjärjestyksestä ja nykyään käytetään toisia iskusanoja. Se, mitä minun mielestäni tarvitaan, on globalisaation hallintaa ja tarvitaan sellaista ihmiskuntapolitiikkaa, jolla saadaan globalisaatio hallintaan, kyetään ohjaamaan sitä niin, että se tuottaa myönteisiä tuloksia kaikille, voidaan välttää siihen liittyvät ongelmat. Tämän lisäksi me tarvitsemme ihmiskuntapolitiikkaa myös kestävän kehityksen toteuttamiseksi niin, että köyhyyttä poistetaan kaikkialla maailmassa ja että pyritään toteuttamaan ympäristöllisesti, yhteiskunnallisesti ja taloudellisesti kestävää kehitystä. Tästähän on kansakuntien kesken YK:ssa sovittu vuonna 2015. En kannata, kun minä kannatan hajautettua valtaa ja kannatan kansallisvaltioita. Eli se on kansallisvaltiot vastaan globalismi. Ja minä kannatan kansallisvaltioita. Ja globalismi on sellainen asia, että sitä ei sitten, siinä ei enää ole mitään tekemistä demokratialla eikä kansanvallalla. No, tarkoitan sillä sitä, että minusta juutalaisilla, niin kuin jokaisella kansalla, pitäisi olla oma valtio. Ja olen sitä mieltä, että
että Israel ja Jerusalem kuuluu juutalaisille. En minä hyväksy pankstereita enkä minkäännäköistä pankkimafiaa kansallisuudesta riippumatta. Niin, tämä Suomen somessa levinnyt julkisuushan on täysin harhaan johtavaa. Tämä Open Society-säätiö tilasi parlamenttikauden alussa selvityksen uuden parlamentin jäsenistä, ja siinä yhteydessä tehtiin luettelo niistä Euroopan parlamentin jäsenistä, joilla on valiokuntajäsenyyksien vuoksi vaikutusmahdollisuuksia kansainvälisen politiikan kysymyksiin, kansainväliseen yhteistyöhön. Ja minun nimeni on sillä listalla, koska olen kehitysvaliokunnan varapuheenjohtaja ja ulkoasianvaliokunnan varajäsen. Mutta julkisuudessa esitetyt väitteet siitä, mitä minä henkilökohtaisesti ajan, ovat aivan järjettömiä, koska oma kantani on, voidaan sanoa, 180 astetta siihen nähden, mitä on väitetty. Eli olen täysin päinvastaisella kannalla.